Moro! Mä oon Teresan ja mä ajattelin nopsan kommentoida pääministeri Sanna Marinin kommenttia rajavalvonnasta ja koronatestauksesta rajoilla tuossa taanoisessa Ylen puheenjohtajatendissä. Ihan ensimmäisenä palautetaanpa mieliin, mitä pääministeri Sanna Marin tästä asiasta oikeastaan lausui. No se ei kyllä ole hallituksesta kiinni. Hallitushan vei jo viime syksynä eduskuntaan lainsäädäntöesityksen, jossa olisi ollut mahdollista vaatia negatiivista testitulosta Suomeen saapuessa ja myös pakolliset karanteenit. Tämä ei eduskunnalle käyty, käynyt, vaan nähtiin silloin eduskunnassa, että tämä rajoittaa liikaa perusoikeuksia. Me olemme ilman valmiita tuomaan tämän lainsäädännön niin nopeasti eduskuntaan kuin mahdollista, nyt kun eduskunta on itse ilmaissut, että se haluaa tällaista lainsäädäntöä käsitellä. No aivan ensimmäisenä on sanottava, että on todella erikoista, että pääministeri syyttää eduskuntaa siitä, ettei lakia ole saatu vietyä eteenpäin, ottaen huomioon, että Hallituksella on noin määritelmällisesti tai ainakin perinteisesti täällä Suomessa ollut enemmistö eduskunnassa. Joten jos jotain lakiesityksiä siellä eduskunnassa olisi haluttu viedä eteenpäin, niin ei ole mitään estettä sille. Esimerkiksi oppositio ei voi mitenkään kaataa hallituksen lakiesityksiä niin kauan kuin hallituksen omat rivit pysyy suorassa suuressa salissa. Tämä on ihan taas tekosyy pääministeriltä ja tähän kiinnitettiin huomiota jo silloin, kun tämä Ylen puheenjohtajatentti tuli ulos. Mutta onhan tästä ollut aikaisemminkin parran pärinää. Esimerkiksi silloin syksyllä niin perustuslaki asiantuntija Pauli Rautianen tuolla perustuslaki-blogissa kertoi, että tämä on täydellisen epäonnistunut tämä hallituksen esitys tästä tartuntatautilain muutoksesta. Ja sen takia kysehän ei siis ole siitä, että että eduskunta ei olisi tämän lakiesityksen torpanut, vaan nimenomaan perustuslakivaliokunta sen torppasi. Perustuslakivaliokunta ei päästänyt sitä lakiesitystä eduskunnan käsittelyyn sen takia, että se oli niin huonosti valmisteltu. Tämä apulaisprofessori Rautianen sanoi, että täydellisen epäonnistunut hallituksen esitys. Ja on hyvin poikkeuksellista, että perustuslakivaliokunta yleisesti ottaen palauttaa lakiesityksen takaisin Valtioneuvostolle, ottaen, ottaen huomioon, että eduskunta siis pystyy esittämään muutoksia jopa huonosti valmisteltuihin lakiesityksiin. Mutta tämä oli niin huonosti esitelty, että perustuslakivaliokunta katsoi, että eduskunnalla ei ole, ei ole tuota, omassa istunnossaan mahdollisuutta korjata niitä valtavia puutteita, mitkä tässä esityksessä tuolloin oli. Ja mä nyt nopsaan vielä Lukasen tästä ää, Pauli perustuslaki perustuslakiblogin kirjoituksesta pienen katkelman tästä tartuntatautilain ja liikenteen palveluista annetun lain väliaikaisesta muuttamisesta, jota Rautianen kuvaa, että se on kenties epäonnistuneen hallituksen esitys kymmeni. Sen kohdalla meni kaikki pieleen. Et silleen. Se on se, se on se totuus, ei se, etteikö eduskunta olisi asiaa halunnut käsitellä tai etteikö eduskunta olisi halunnut, halunnut tuota, rajalle koronatestausta tai, tai maahantuloa tämän osalta kontrolloida. Itse asiassa oikeusoppinen sanoi, että perustuslaki ei estä pakollisten koronatestien järjestämistä Suomen rajalla. Ja, ja tuota, tällä hetkellä perustuslaki ei myöskään estä sitä negatiivisen testituloksen vaatimista. Ja toki välttämättä karanteenia ei voi asettaa menen ja tiedä, mutta jos sulla ei ole, jos sä täytä, etkä pysty osoittamaan täyttävässä edellytyksiä, niin silloin sä et tietenkään pääse maahan. Ei tässä pitäisi olla noin niin kuin kansallis- Valtio itsemääräämisoikeuden puitteissa yhtään mitään erityisen epäselvää. Ja tähän ei siis liity semmoisia perustuslaillisia ongelmia, etteikö asia olisi voinut nyt viimeisen vuoden aikana edes jollain tavalla hallita, koska siitähän tässä on kyse. Tässä on nyt vuosi odoteltu, että hallitus olisi tehnyt jotain äh, sille, että et, et, tuota, turistit ja matkustajat ja ketkä tahansa pystyy tuomaan sen äh, viruksen tänne maahan täysin vapaasti ja kukaan viranomainen ei tällä hetkellä sitä asiaa kontrolloi. Matkustajia ei ole pakko suostua testeihin ja niin kuin näkyy, niin, niin Suomea on kaikki nämä koronamuunnokset on levinnyt täysin esteettä. Ja sitä, siis tämän takiahan näitä rajoituksia olisi haluttu. Että me oltaisiin pystytty pikkusen ensi jarruttamaan tätä epidemian leviämistä ja helpottamaan tilannetta täällä Suomen rajojen sisällä. Mutta ikävä kyllä, nimenomaan hallitus ei ole saanut mitään aikaiseksi. Syy ei ole eduskunnassa, eikä perustuslakivaliokunnassa, eikä kunnissa, eikä, eikä oikeastaan kenessäkään muussa paitsi valtioneuvostossa se on yksilitteistä, että valtioneuvostolla on vastuu näistä lainvalmistelusta ja ministerit ei voi juosta joka kerta virkamiestä selän taakse piiloon, kun jotain menee pieleen tai jotakin sössitä. Mutta tässä vaan nopea katsaus tähän aiheeseen. Jos tykkäsit tai ette tykännyt tästä kontentista, niin laittakaa peukkua ylös alas, jättäkää kommentti, kertokaa ystäville ja muistakaa harkita tilaavanne tämä kanava. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.